Karjalan tasavallan skolanekat kudua topastutah Karjalan kieldy. Nyky voija hyhtyö venen rahvahien muoman kielien da kirjallisuun kilbah olympiuadah. Da soja lije ballua hyhtynäzeh valdivon tutkendoh. Petroskoin valdivon yliopiston opastai Svetlana Korobeinikova vastuau kieli kilvan pidemises. Hei sanneli tarkimbah sih nähti meidän toimittajalle Julia Petonovalle. Terve Svetlana. Päivää. Saimme tietää, että Living Karjalan kieltä opiskelevat nuoret voivat helpommin päästä yliopistoon osallistumalla kielikilpailuun. Mikä kielikilpailu on kyseessä? Tämä on suuri koko Venäjän federaation, Venäjän kansan äidinkielten ja kirjallisuuden kilpailu, joka yhdistää 29 kieltä. Tänä vuonna se koskee Livin murretta, mutta ensi vuonna me lisäämme myös varsinaiskarjalaa ja toivottavasti myös vepsankin kieltä. Tänä vuonna se tapahtuu Venäjällä, Venäjän federaatiossa toista kertaa ja ensimmäisen kerran Karjalassa. Tätä kilpailua, tämän kilpailun tehtäviä valmistaa tänä vuonna 18 yliopistoa ja Petroskoin valtion yliopisto on yksi niistä. Kielikilpailu järjestetään Venäjän federaation liittoneuvoston aloitteesta ja suojeluksessa ja sitä myös tukee Venäjän federaation opetusministeriö. Mitä etuja kilpailun voittaja voi saada? Silloin kun kilpailu mukana koko venäläisten koululaisten kilpailujen ja koululaisten älyllisten kilpailujen luettelossa, niin silloin voittaja ja finalisti voivat saada etuja päästeessään mihin tahansa maamme yliopistoon, missä opetetaan filologiaa ja pedagogista suuntaa, jossa hyväksytään venäjän kielen yhtenäisen valtiollisen kokeen. Jos venäjän kielen loppukokeesta tai valtiollista kokeesta oppilas saa enemmän kuin 75 pistettä, niin sitten jos hän on meidän tai sitten tämän äidinkielen kilpailun finalisti ja siis ensimmäisen, toisen ja kolmannen palkinnon saaja, niin se saa 100 pistettä tästä tentistä. Ja tämä on todella iso etu ja meidän valtion, Petroskoin valtion yliopisto hyväksyy nimenomaan tämän asian ja muutkin yliopistot myös. Ja jos hänellä on vähemmän kuin 75 pistettä, esimerkiksi 65 ja niin poispäin, niin silloin lisätään plus 5 pistettä. Tämäkin on hyvä. Maamme yliopistot, missä opetetaan kasvatusoppia ja kielitiedettä, hyväksyvät tämän kilpailun tuloksen. Jos venäjän kielen loppukoe kuuluu pääsykokeiden listaan. Mutta jokainen yliopisto säätelee itsenäisesti etuja. Minä itse en tiedä, mitä muut yliopistot tarjoavat. Olisi mielenkiintoista tietää, kuinka kauan tämä etu on voimassa. No voimassa on 4 vuotta. Se on hyvin tärkeä asia, että jos 8. luokan oppilas ensimmäisen kerran osallistuu tähän kilpailuun tänä vuonna, niin sitten hänen tulos, jos hän voittaa, niin sitten tulos on voimassa vielä 4 vuotta. Että silloin kun hän valmistuu koulusta, niin sitten hän voi käyttää tätä diplomia myös päästäessään yliopistoon tai instituuttiin. Se riippuu siitä, mihin hän haluaa. Mutta Petroskoin valtion yliopisto tietysti tietopäässä odottaa meidän karjalan kieltä osaavia oppilaita. Mitä tehtäviä kielikilpailu sisältää? Kuuluuko siihen vain kieliopillisia aiheita vai onko siinä myös muutakin materiaalia? Tietysti ei vain kieliopillisia. Siis tähän kuuluu myös kirjallisuuskin, aika iso osa. Kaikki tehtävät on tehty saman kaavan mukaan. Ja tämä kaava oli keksitty ja luotu silloin, kun meillä Kasanissa oli yhteinen iso kokous, opettajien kokous, missä me puhuttiin näistä tehtävistä. Yliopiston opettajien ryhmä, joka luo
esimerkiksi karjalan kielen tehtäviä, niin yrittää sopeutua ne tehtävät siis semmoisen kaavan, joka oli annettu. Miten tämä äidinkielen kilpailu pidetään, verkossa vai pitääkö päästä jonkun yliopiston tiloihin? Karsintavaihe pidetään etänä ja siis oman tietokoneen kautta ja sitten finaalivaihe yliopistossa. Karsintavaiheeseen pääseminen ja osallistuminen on täysin ilmainen. Ja sitten tämä voi tehdä kotona omasta tietokoneesta silloin siihen aikaan, miten on mukavaa ja sopivaa ja mikä aika sopii myös itselle koululaiselle, niin tämä on erittäin tärkeä. Mutta finaali pidetään jo yliopiston tiloissa. Kiitos Svetlana mielenkiintoisesta keskustelusta toivottavasti. Karjalankielisiä, tällä hetkellä LIVin karjalankielisiä lapsia tulee enemmän osallistumaan tähän kilpailuun ja saamme loppujen lopuksi todellakin hyviä tuloksia. Niin, minäkin toivon myös ja minä myös suosittelisin vienän karjalaa puhuville ja vepsän kieltä puhuville myös tutustua tähän kilpailuun ja kilpailun tehtäviin, jotta tietää, että mitä pitää tehdä ensi vuonna.